Äänestetään. Sitten äänestetään, jos selkeästi näin ilmoitetaan. Elikkä kaupunginhallitus jaa, Stastylsen jaa, Moisio ei, Moisio nei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä annettu ja omistin aavi 36 36 jaa ei nei 31. Elikkä kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Sitten Maria Tolppanen, Harri Leppälän kannattamana esittänyt tehnyt ponsiesityksen Juut Hemstellings Klem, joka kuuluu valtuusto edellyttää, että työllistämisvelvoitteen laiminlyönneistä aiheutuneet kuntaosuus- tai sakkomaksut selvitetään ja tutkitaan mahdollisuudet käyttää KO-summa suoraan työllistämisvelvoitteen täyttämiseen. Perussuomalaiset ehdottavat, että vuoden 2014 alusta maksut olisivat 0 euroa. Alltså föreslår att man ska utreda kostnaderna av det att man har underlåtit den här sysselsättningsskyldigheten och utreda huruvida den summa eller kostnad kan användas direkt för att tillfredsställa det här eller uppfylla det här sysselsättningskravet eller skyldigheten. Tämmöinen ponsi, en sån här kläm. Äänestetäänkö vai hyväksytäänkö yksimielisesti? Äänestetään. Eli onko Tolppanen? Tästä lisäys. Täällä on ponsi. Jaa on Tolppanen. Siinä viimeisessä. Eli Tolppanen jaa. KH ei. Stastylsen nei. Äänestyksessä on annettu ja omröstning avgivits 23, 23 jaa, 4 blanka, 4 tyhjää, 40 nej, 40 ei. Eli kaupunginhallituksen mukaisesti, enligt Stadsstyrelsens förslag. Sitten 119, 119. Keskustelu alkaa, diskussionen börjar. Päättyy, diskussionen slut. Päätä äänestyksen mukaisesti, beslutande beslutsförslag. Sitten sosiaali- ja terveys 174, 174, hallinto ja talous, förvaltning och ekonomi, keskustelua, diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen slut, päätetään esityksen mukaisesti, beslutande beslutsförslag. 175, 175, sosiaalityö ja perhepalvelut. Socialarbete och familjeservice, keskustelu och diskussion, valtuutettu Karppi. Hyvät kuntalaisten edustajat. Sivulla 68 on keskeiset toimintaa kuovat tunnusluvut.
Ja sivulla 69 on vastaavia yksikköhintoja, esimerkiksi laitosvuorokauden hinta ja tällaisia. Sieltä puuttuu kokonaan maahanmuuttajatyön kustannukset. Olen tästä nyt ollut erilaisten virkailijoiden kanssa tekemisissä tästä asiasta, kysellyt ihan, että mikähän tässä on. Ja selityksenä oli, että tunnuslukujen selvitys on aloitettu palveluista, jota myydään myös muille kunnille. Ja tälle viimeiselle laatikolle, jota ei ole siis tuossa sivulla 69, niin sille ei ollut aikaa. Otin myöskin selville, mikä on maahanmuuttajatyön vuosikate. Eli paljonko rahaa kuluu ja paljonko rahaa tulee. Kolmesta eri lähteestä sain tietoja. Yksi lähde sanoo, että 850 000 pakkasella. Yksi lähde sanoo, että 184 000 jää enemmän valtion tuista kuin mitä kuluu. Ja vielä oli sitten kolmas mielipide, että 370 000 jää valtion osuuksen jälkeen. Mutta en nyt tee tässä mitään ehdotuksia tai muutoksia, mutta haluan kiinnittää huomioon siihen, että tämä nyt ei ehkä kauhean läpinäkyvästi tämä asia meille esitetty. Kiitoksia. Kiitos. Sitten Fullmäktige Salovaara oli pyytänyt puheenvuoroa vahingosta repliikkiin. Bästa ordförande, fullmäktige tjänstemän. Vid förra måndagen så gick vi igenom den här luntan. Jag tolkar att vi var rörande överens om att det här är jätteviktigt. Vi behöver satsa på barn och ungdomar, barnskyddsarbete, familjearbete. Jag kommer att föreslå här tillsammans 150 000 euro på det här momentet. Primärt på barnskyddsarbete. Me tiedetään, että jos me laitetaan tuonne nyt tämä 150 000 euroa lastensuojeluilmoitukseen, kuten katsotte, muistatte viime maanantai, te näitte ne ihanat karmeat taulukot, eikö näin? Ja tällä rahalla me voidaan ensi vuonna purkaa sitä sumaa pois. Jos te katsotte budjettikirjaa sivulla 68 siellä lastensuojelun kohdalla, ja nämä lastensuojelun vireille tulot, määräaika. Siellä 90% on ollut tämä 2012 ja laskee 70% ensi vuonna. Mun mielestä se on todella surullista ja tämä on asia, joka voidaan nyt rahalla hoitaa ensi vuoden aikana. Näin on annettu ymmärtää. Myös näkisin, että käytetään osa siitä rahasta ostopalveluihin. Jos katsotaan esimerkiksi päihde, paljonko mulla aikaa? Se ei kello, onko mä mennyt yli jo? Ei. Mulla on rajaton aika, olkaa 3 tuntia, puhumme tästä asiasta. Joo, eli jos mennään noin päihdepalveluita katsomaan, niin meillä on hyvää hoitoa Vaasassa meidän päihdeasiakkaille, mutta osa tästä porukasta ihan oikeasti tarvii ostopalvelun kautta sitä päästä pois täältä. Mulla on itsellä asiakkaita, jotka kipeästi tarvii pois tästä kaupungista, josta he pääsee raitistumaan. Tällä hetkellä ostopalvelurahat on loppu, eli myydään ei-oota. Ja se, että jos sinne laitetaan esimerkiksi 25 000 euroa, niin ei sillä hoideta kuin yksi ihminen 4 kuukautta. Ne on noin 220 euroa se vuorokausihinta. Ja se on kuin rahaa laittaisi pankkiin, että hoidetaan niitä ihmisiä. Mutta tähän mä toivon, että valtuusto ojentaa kätensä lapsille, lapsiperheille, jotka tarvitsevat sitä apua kipeästi. Myös sinne ennaltaehkäisevään työhön tästä riittäisi vähän sitten. On se sitten perhetyöntekijää tai kotipalvelua, mitä liian näitä perhetukikeskuksia. Mutta tämä on mun mielestä viime maanantaista meidän tarvii tehdä tämä. Tack. Mäkittikin Aalnees. Replik. Ja ordförande, bästa fullmäktige, jag understöder Anne Salovaaras förslag.
Joo, valtuutettu Mäkynen. Puheenjohtajat, valtuutetut, tein viime valtuustokaudella aloitteen sosiaalisen luototuksen selvittämisestä ja siitä käytiinkin keskustelua syksyn aikana. Ja aloitteeseen vastattiin, että toteutettaessa sosiaalinen luototus se olisi kustannuksiltaan, tai se olisi kustannusneutraali mahdollisesti, ja toimenpiteenä esitettiin, että toimialajohtaja perustaa työryhmä, joka valmistelee budjettivalmisteluun jonkinlaisen esityksen asiasta. Haluaisin vain kysyä, että onko työryhmä toiminut ja onko jonkinlaisia tuloksia, onko jotain tapahtunut asialle vai ollaanko edelleen niin sanotusti tyhjän päällä? Valtuutettu Osala, sit saa vastata jos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tämä asia on starttaamassa ensi syksynä. Meillä on siinä alkupääomaksi varattuna 50 000 euroa, jolla me saadaan tämä homma starttaamaan syksystä. Siinä työryhmä on nimitetty ja itse asiassa asia on alkamassa syksyn mittaan. Kiitos, valtuutettu Osala. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Vihreä valtuustoryhmä kävi syömässä lounaan tänne jonkun aika sitten pakolaisina tulleiden ravintolassa söimme maittavan edullisen lounaan ja olemme sitä mieltä, että kaikki, jotka tänne tulee maahanmuuttajat, niin ennen pitkään heistä tulee ihan täysiveroisia vaasalaisia ja olemme sitä mieltä, että kaikki ulkomaalaiset Vaasassa tällä hetkellä olevat niin tuottavat meille enemmän verotuloja kuin mitä ikinä aiheuttavat kustannuksia. Olemme tästä ihan vakuuttuneita ilman selvityksiäkin. Se, mikä tässä on hämmästyttänyt, sanotaanpa vielä yksi kiva uutinen. Tässä oli valtakunnan uutisissa, niin valittiin Mr. Maahanmuuttaja Juden Niila, niin hänkin oli tullut Vaasan kautta Suomeen. Ja nyt hänet valittiin, ja hän on muuttanut jo pääkaupunkiseudulle ja vaikuttaa siellä, mutta niin valittiin juuri, sai valtakunnan julkisuutta. Niin Vaasan kautta Vaasassa osataan hoitaa maahanmuuttajia. Itse asiassa osa teistä ehkä oli tuolla ABP:n vuositapaamisessa kesäkuussa, jossa ABP:n ylin johto sanoi, että heillä on aivan liian vähän ulkomaalaisia maahanmuuttajia töissä, että heidän täytyy yrittää Vaasassa parantaa tilannetta. No joo, mutta nyt sitten hyvin vähäisellä huomiolla on tänne livahtanut, tänne sivulle 68 tällainen, että meillä on ollut kiintiöpakolaisten määrä viime vuonna 70 ja kiintiöpakolaisista sen verran, että Suomihan lukeutuu kuuluvansa länsimaiseen Eurooppaan ja länsimaailmaan ja on allekirjoittanut erilaisia Geneven sopimuksia ja kiintiöpakolaissopimuksia, että sivistysmaana Suomi ottaa vastaan tietyn määrän kiintiöpakolaisia. Halusimme me täällä sitä vai, tai emme. Nyt on sitten kysymys, mihinkä nämä kiintiöpakolaiset Suomessa sijoittuvat. Ja Vaasa on ollut yksi parhaista paikoista. Täällä ei ole ollut mitään ongelmia. Me pystymme huolehtimaan heistä ehkä parhaiten koko Suomessa, niin mä vaan ihmettelen sitä, että miksi tämä yhtäkkiä on niin kuin pudotettu murto-osaan siitä. Täällä lukee nyt, että olisimme valmiit ottamaan ainoastaan 20 kiintiöpakolaista ensi vuonna Vaasaan. Suomeenhan niitä tulee tuhansia, tietääkseni. Ja sitten niin, että tänä vuonna tosiaan selviydymme taas 70. Elikkä mun mielestä tämä on aivan käsittämätöntä ja kummallista, että meidän tulee kantaa tietenkin vastuu ja kun meillä on homma parhaiten hallussa ja olemme tottuneet monikieliseen, monikulttuuriseen yhteisöön, niin vihreä valtuustoryhmä esittää, että me nostamme tämän samalle tasolle kuin tänä vuonnakin, että 50 kiintiöpakolaista otamme vastaan lisää, eli yhteensä 70. Kiitos. Valtuutettu Karppi, repliikki. Tähän kiintiöpakolaisten määrään. Juttelin Vaasan maahanmuuttajatyön johtajan kanssa näistä numeroista ja itse asiassa
Tänä vuonna Vaasa on vastaanottanut 50 kiintiöpakolaista ja 35 kappaletta turvapaikanhakijaa vastaanottokeskukseen ja 75 maahanmuuttajaa muista kunnista on muuttanut Vaasaan. Eli en näkisi kohtuullisena murehtia siitä, että on liian vähän kiintiöpakolaisia vastaanotettu. Vaasa on vastaanottanut paljon enemmän. Kentällä Okei, valtuutettu Moisio. Kentällä viimeisenä, kentällä siis. Niin, puheenjohtaja, mä nyt ensin kannatan sitä 50 lisäämistä sinne, koska siinähän puhutaan siitä, niistä luvuista, millä tuota vastaanottotoimintaa ja kiintiöpakolaisia Vaasaan otetaan. Et se on ollut se meidän päätös, ja ne luvut on se 150 ja sitten 70 kiintiöpakolaisten osalta. Ja mun mielestä ei ole sellaista päätöstä missään tehty, että niin kuin näitä niin kuin peruslukuja oltaisiin muuttamassa. Se, että mistä ja kuinka paljon pakolaisia sitten ja minkälaista syystä sitten tulee tänne, niin sehän ei tarkoita, että meidän pitää jostakin hakea se 70, sehän tulee sen tarpeen mukaan ja mikä on mahdollista tulla. Ja muiden osaltahan ne tulee sitten ihan muista syistä. Maailman tilanne on kuitenkin sellainen, että kyllä meidän pitää niin kuin olla varautunut siihen, että tässä joudutaan niin kuin avaamaan ovia myöskin tässä kaupungissa. Sitten toinen asia, joka liittyy tähän Anne Salovaaran esitykseen, lisämäärärahaesitykseen, on tietenkin joltisenkin noloa, että valtuusto keskeyttää kokouksensa puoleksi tunniksi ja isot ryhmät menee kammareihin ja miettii niitä talouslisäyksiä, joita ovat viemässä eteenpäin, joidenka taakse saavat selkeästi enemmistön ja jotka ovat tarjouksia, niin kuin mafiossa tehdään, että siitä ei voi kieltäytyä. Se on noloa niin kuin tämän meidän valtuuston arvovallan kanssa tai osalta, että näin menetellään, eikä synnytetä sitä vuoropuhelua, mikä niin kuin parhaimmillaan päätöksiä tekevässä valtuustossa voisi olla. Mä ymmärrän kaikki tekniset vaaliliitot ja kuinka valitaan ketäkin minnekin milläkin perusteella, mutta sitä mä en jaksa ymmärtää edelleenkään, että semmoista vuoropuhelua ja keskustelua, jonka kautta niin kuin syntyy sitten joku yhteinen käsitys niin siitä, että mikä on tämän kaupungin kehityksen kannalta parasta, niin sitä ei käydä tässä salissa, vaan se käydään jossakin muualla. Mielestäni kaikki ne esitykset, joita tähän asti Vasemmistoliitto on esittänyt, on sellaisia, jotka veisi tätä kaupunkia eteenpäin, tarttu sellaisiin kysymyksiin, jotka on olennaisia ja tärkeitä kaupungin tulevaisuuden kannalta, niitä asioita, joista puhutaan sitten arkena, kun nämä kokoukset on ohi. Me ollaan lähdetty tätä budjettia ymmärtääkseni rakentamaan sillä tavalla, että käyttösuunnitelmaa lähdetään kaupunginhallituksessa vääntämään alkuvuodesta ja rakentamaan sellaista systeemiä, jolla puututaan rakenteisiin, mietitään, että mistä säästöjä saadaan. Siihen kuuluu valitettavasti myös lastensuojelu. Mä itse olen lastensuojelun tekijä ja tiedän, että monia rakenteellisia asioita yhteistyön kehittämisen kautta voitaisiin korjata ja parantaa siellä. Ja saada se 150 000 säästöön sillä. Se on paljon tärkeämpää kuin se, että me laitetaan sitä rahaa menemään joka kerta, kun on joku ongelma. Sehän on ollut tämän valtuuston mantra ja sanoma, joka ollaan haluttu kertoa, että me emme lisää rahaa, vaan pyrimme rakentamaan ja tekemään rakenteissa muutoksia, jotta ne säästöt saadaan. Siihen niin kuin peilaten, mä en kerta kaikkiaan ymmärrä nyt tätä ajattelua, valitettavasti. Kiitos, valtuutettu Teppo, repliikki.
puheenjohtaja. Täytyy sanoa sen verran valtuutettu Moisiolle, että perjantaina ryhmien välisessä, jossa on kaikkien ryhmien puheenjohtajat, ei minkäänlaista lausettakaan tullut, mitä meinaa Vasemmistoliitto esittää. Eikä tähän päivään ole tullut. Nyt niitä tulee täällä valtuustossa, että vähän outoa, mitä sä heittelet. Fullmäktige Stenman. Ordförande, bästa fullmäktige. Några ord om det här mottagandet av flyktingar i Vasa. Vasa har ju en lång och fin tradition med att ta emot flyktingar och dessutom så flyttar det varje år invandrare hit av olika orsaker på grund av familjeskäl eller de kommer att jobba på Wärtsilä eller något annat av våra internationella företag i stan. Så att Vasa börjar vara en genuint mångkulturell stad och det att vi tar emot flyktingar kontinuerligt och att vi har det här kunnandet så det är en viktig del av det här och jag är glad över att Gröna fullmäktigegruppen föreslog det här tillägget till budgeten. Se, että tähän tavoitteisiin lisättäisiin tätä kiintiöpakolaisten määrää ei varmaankaan lisää tätä kokonaisvastaanottoa Vaasassa ja Vaasalla on jo monen vuoden takaa sopimus ELY-keskuksen kanssa siitä, että 70 paikkaa Vaasa tarjoaa joka vuosi pakolaisille. Joskus on ollut kiintiöpakolaisia suurempi osuus tästä, joskus on ollut enemmän turvapaikanhakijoita, joille on myönnetty oleskelulupia. Ja ainakin se on nyt näköpiirissä, että turvapaikanhakijoiden määrä kaiken kaikkiaan on vähentynyt viime ja tämän vuoden aikana, ja se tarkoittaa myös sitä, että myönteisen päätöksen saaneita turvapaikanhakijoita on varmasti jonkun verran vähemmän Vaasaankin muuttamassa. Ja kuitenkin maailmalla on tilanne tällä hetkellä se, että meillä on kriisipesäkkeitä. Esimerkiksi Syyrian sota on aiheuttanut sen, että 100 000 ihmiset ovat joutuneet pakenemaan ja elävät erittäin kovissa humanitaarisissa olosuhteissa. Ja on tärkeää, että Suomi omalta osaltaan voi osallistua siihen humanitaariseen työhön, jota kiintiöpakolaisten vastaanotto myös tarkoittaa. Me ei olla yksin tässä. Monet pienetkin kunnat, esimerkiksi Pudasjärvi tai Iisalmi, ovat viimeisen vuoden aikana sitoutuneet siihen, että ottavat vastaan kiintiöpakolaisia ja näkevät tämän strategisesti hyvänä liikkeenä. Ja yli puolueen rajojen niin ollaan siellä myös tehty näitä päätöksiä kaikkien suurten puolueiden tuella ja siinä mielessä niin Vaasa ei suinkaan ole tässä yksin, mutta on hienoa kuitenkin olla sellaisten kaupunkien joukossa, joka pystyy vastuuta kantamaan. Kiitos Taakke, on valtettu Vahtila, repliikki. Epäilepä tässä, että Lauri Karppi ei varmastikaan tarkoittanut henkilöitä, jotka tässä nyt käyvät töissä ja hoitavat velvoitteensa verojen tai asioiden muodossa, vaan lähinnä tällaisia henkilöitä, jotka niin sanotusti elää pelkkien tukien varassa, että näin. Valtettu Karppi, Lauri. Hyvät kuntalaisten valitsemat. Edustaja Moisio sanoi, että nyt ollaan semmoisessa maailmantilanteessa, että joudutaan varmaankin avaamaan ovia. Ilmeisesti viittasi tässä pakolaisten vastaanottamisen lukumäärään nimenomaankin. Olen 180 astetta eri mieltä. Eli jos meillä on kerran taloudesta tiukkaa, mietitään semmoista, että mistä voidaan säästää, niin tämä on mun mielestä erinomainen säästötoimenpide ensimmäisestä päästä. Esimerkiksi tässä teidän kädessänne olevassa opuksessa sivulla 68 edelleenkin siellä lukee, että tulkkaustunteja on mennyt 17 000. Tulkkauksen keskihinta on 65,40 €. Okei, sen on maksanut valtio meidän kunnalle, mutta se on silti meidän yhteiskunnan maksamaa ikään kuin turhaa työtä. Se ei millään lailla ole kilpailuetu, niin kuin osalla puhui, että APP:llä tarvitaan maahanmuuttajia. Mutta
Kovastipa epäilen, että semmoisia, jotka ei osaa suomea, ruotsia tai englantia, kovasti tarvitaan APB:lle. Kyllä se maahanmuuttojohtaja sanoi, että tässä on nyt ihan ensimmäinen ongelma, että saataisiin opetettua suomen kieltä, että siinä vaiheessa ollaan useimpien kohdalla. Se ei ole mikään kilpailuetu, että meillä on lisää semmoisia ihmisiä, jotka ei osaa mitään kieltä. Ja Steeman puhui tästä, että niin muutkin kunnat tekee niin ja näin. Ehkä meidän pitäisi kumminkin miettiä, mitä meidän kunta tekee. Ei se ole Vaasan kunnan vastuulla, jos Syyriassa on sota. Me ollaan ensisijaisesti vastuussa meidän omille kuntalaisille, ei syyrialaisille. Kiitoksia. Valtuutettu Tolppanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kyllä täällä nyt valitettavasti joku puhuu muunneltua totuutta. Toki kaunista totuutta. Jos sanotaan, että maahanmuuttajista ei ole Vaasalle ollut minkäänlaista haittaa. Se on muunneltua totuutta. Tällä hetkellä tilanne on se, että 30% meidän työttömistämme on sellaisia ihmisiä, joiden kotikieli, äidinkieli on jokin muu kuin suomi tai ruotsi. 30% meidän työttömistämme tarkoittaa 880 ihmistä, noin. Vaasassa on 4000 maahanmuuttajaksi luokiteltavaa ihmistä. Tässä on mukana myöskin Wärtsilän työtä tekevät, myöskin pizzerioissa työskentelevät, myöskin postilla työskentelevät ihmiset. He ovat kaikki tässä mukana, myöskin lapset. Tästä määrästä 880 on kuitenkin työttömänä. Voidaan sanoa, että Vaasan työllisistä ulkomaalaisista liki puolet on vailla työtä. Jos sanotaan, että ei ole mitään haittaa Vaasalle, niin minä kehotan